Morjens vaan kaikki aidot! Tänään me katsotaan Suomen poliiseja. Eli tässä on yksi klippi, missä yksi poika on aamuyöllä yksin pyöräilemässä. Ja vanhemmat on siis kotona nukkumassa. Sitten poliisi tavoittaa sen äijän ja jne. Mä en viitti paljastaa enempää. Mut joo. Mennään suoraan videon pariin. Joo. Tästä yksi ei pyörällä oikein. Lähtee tää keula vähän väliin. Pitäisikö sille tehdä jotain? Laittaa lisäpainoja tai jotain? Vois olla ihan jees. Varsinkin keskellä tietä, kun säkin ajat. Ai niin joo. Tässä on kuitenkin pyörätie, mistä kuuluu ajaa. Ei muuten taita olla. Eiks teidänkö olisi aika mennä jo nukkuun? Tästä ilmaa päin lähetään. Se on oikein hyvä idea. Ei mennyt kuin hetki, niin eräällä toisella kadulla nähtiin taas tää sama poika keskellä Joo. katua keulivan Tässä on kaksi pyörällä. tapausta. Nyt päätettiin puuttua tähän vähän ankarammin. Mehän viedään se kotiin. Mikä oli niin vaikeaa, et sä ymmärrä? Se, että me mei kotiin. Ei. Sä et aja nokka pystyssä tällä fillarilla keskellä katua. Minkä Kun niin ikäinen on. sä oot? Tässä ei ole 14. kaksi tapausta. Mitä sä teet täällä kadulla 3:30 aikaan aamuyöstä? Otettiin tältä pojalta henkilötiedot ylös ja kysyttiin vanhempien tiedot ja soitettiin äidille, että poika täällä tämmöstä touhuu. Soitatko sä nyt sen hakemaan? Katsotaan nyt mitä tehdään vai viedäänkö sut kotiin? Sekin nukkuu, kuski herää. No, se selvii kohta. Tykkää varmaan, kun sulle soitellaan 3:30 aikaa yöllä. 3:30 aikaa aamuyöllä vaan. Niin. Forssan poliisista Laukkanen, hyvää huomenta. Semmosesta nyt soittelen, ei mitään vakavaa, ei ole täällä nyt siitä huolestu, mutta tiedätkö sä, missä poikas on tällä hetkellä? Mä soitin sitten pojan äitille ja äiti kuulosti aika hämmästyneeltä, että hän oli ollut kyllä ihan siinä luulossa, että poika on kotonaan nukkumassa, mutta luvattiin siihen, että viedään poika kotiin. Jees, näemme kohta. Juu, hei. Pojalla on kuulemma stressi, kun joutuu kotiin. Stressi. Joo. Jaa. Stressi kun joutuu kotiin. Pistä pois. Terve. Ihan oikeesti. Tähän ei Äiti oli tiedä tyytyväinen missä poliisin asuu. toimintaan ja ensimmäisenä näki pojan taskussa ja siellä varmaan keskusteltiin meidän poistumisen jälkeen isoilla kirjaimilla. Antoisaa keskustelua. No niin. Okei, shoutout Ei mitään. Emilia Ei. Jansson. Kiitti kaikille aidoille, jotka jakso katsoa tämän videon tänne asti. Nähdään seuraavan videon parissa. Moikka!